rullauksesta yleensä lähtisi tosiaan liikkeelle. Et jos ajatellaan, että Ville ei ole käynyt tai tulee toista kertaa, niin mä oon tutkinut hänet ja sitten mä tiedän siellä niitä vaivoja, tulee toista kertaa uusinta käsittelyä. Sitten mä lähdin tekemään suoraan sitä käsittelyä hyvinkin pitkälti, jos siellä oirekuva ei ole muuttunut ja toiminnallisuus ja näin poispäin. Ville ei ole kaatunut johonkin ja niin poispäin siellä. Ja sitten se käsittelypuoli, niin lähdette rullaamaan sieltä uudestaan. Ja nyt voitte kuulostellakin, kun teillähän on nyt se käsittely tavallaan rentona tietyllä tavalla tehty. Ja sinulle 3 kertaa, niin miltä se niin tavallaan sekin sitten tuntuu, niin voin antaa sitten lopuksi palautteet tavallaan, minkälaisia tuntemuksia siitä tuli. Ja otan tämän rullausotteen mahdollisimman paljon sieltä ihoa tonne alle. Minä saan silloin pinnallisen kalvon tuohon myös hyvin ja pystyn käymään ton kudoksen täältä hyvin lävitte. Mennään tuonne poskipäihin, missä tuo nivel on tuolla, niin siihen asti aluksi. Sitten voidaan kohta jatkaa tuonne, niin käydään tämmöinen tietynlainen alue. Ja leukaluihin asti voitte mennä tonne. Ja jos haluaa tuossa huulen yläreunalläkin käydä, niin ei se haittaa. Hyvää se tekee kudoksille. Pikkuhiljaa se rupeaa muuttumaan vähän tommoseksi punakammaksi jo sieltä. Ja sitten meidän voi ottaa siihen vähän venytystä. Otan tuolta vähän kiinni ja minä venytän tuota kudosta. Eli nyt kun mä nostan, niin käytännössä siellä tuo pinnallinen kalvotus ihon alla nousee. Sieltä menee niin sanotut tukipilarit sinne syviin kerroksiin. Ja me kun lähden tälleen liikuttelemaan, niin syvätkin kerrokset lähtee sieltä sitten liikkeelle. Eli manuaalitekniikossa tämä niin sanottu lifting-tekniikka niin on hyvä tehdä. Ja käydä ilmansuunnat läpi, eli äsken nostin tonne tai sivulta sivulle, niin sitten haen toiseen suuntaan. Joku käy ihan väli-ilmansuunnatkin siellä läpi, vähän ottaa viistootetta siellä, niin sitten voi vaihtaa sitä suuntaa sieltä. Ja vähän niin kuin näkee, että mihin päin joustaa ja mihin päin se kalvorakenne menee. Nyt kun mä täältä heilutan, niin täällä korvakin heiluu tuolta ja liikkuu ohimoalue tuolta. Että samalla aina vaikka olisit tullut tosiaan uusinta käsittelyyn, niin sitten tässä voi sitä tutkimista ja kuulustelua tehdä niiden osalta. Toinen puoli tehty, niin sitten lähden toiselle puolelle tekemään samalla tavalla. Jätetään nyt käsittelyyn, saatte tämän sitten videolle siihen ja sitten vähän näette sitä minuuttimäärää. Osa tuossa jo kysyikin, että monta minuuttia tämä kestää ja miten sitten tuotteistaa että ajallisesti ja näin edespäin. Ja teen kertaalleen läpi nämä manuaaliset tekniikat, sitten voitte katsoa siitä videosta, että kuinka monta sekuntia se siellä kesti sitten. Ja sinänsä ei just niinku väärin tehdä, että me lähdin täältä nostaa ja venyttää sitä. Niin sitten me voi sen jälkeen rullata, kun joku aina kysyy, että pitäisikö me rullata aina ensin ja nostaa sitten, niin se on vähän semmoinen makuasia, että miten haluaa tehdä. Mutta nämä yleensä 2 tekniikkana niin käyn tuolla läpi ensiksi ja saa sen hyvän tuntuman siihen. Jos minä saan täältä kiinni, katsotaan, että antaako ohimoalueelta ottaa kiinni. Täällä on hyvin ohutuna iho. Tää on vaikeampi antaa rullana. Tuolla on tämmöinen kohta, mistä minä saan kiinni. Täältä vähän venyttää. Saadaan tonne temporaalialueelle kanssa tuo venytys. Sitten oikeastaan tuonne otsa-alueelle tulee, niin sitten puhutaan toisesta kalvorakenteesta ja sinne murentalihaspuolelle. Tuossa vaikutus. Jos on tuo oikea puoli oli se vireempi, niin täällä niin kuin muun muassa ohimoalueelta, niin vasemmalta saa paljon paremmin kiinni ja toiselle puolelle aika vaikeampi ottaa. Niin tuonne ylös asti kudos sieltä. Sitten kun ollaan ne käyty sieltä, sitten voidaan lähteä vähän tuolta ulkopuolelta, jos halutaan, niin kokeilee ja puristaa painamaan. Eli haetaan tämä painamisote ja vähän tunnustelen tuolla, että minkälainen
karosella tosiaan on. Mut sitten lähdetään tuolta painamaan. Tuleeko kipua? Ei oo kipua. Joo. Tuntumaan. Paine kasvaa, ei vielä kipua. Joo. Se, että nyt otetaan se paine tavallaan paljon suuremmaksi mitä siinä. Ja nyt ollaan tuossa massetterialueella ja käy sen tuosta päätä läpi. Ja menen tänne kiinnityskohtiin. Yleensä tuossa niinku lihaksen ja jänteen kiinnityskohdissa niin on niitä pisteitä, mitkä sitten tuntuu. Minä käyn tuommoisella pyörivällä otteella sitten läpi ton massetterin tällä tavalla. Sulla ei ole videokameraa, niin mulla on hanskat sieltä. Pääsisin kohta tuonne sisäpuolelle. Ja tossa niin on hyvä kun pääsee tuonne suun sisälle, niin saadaan sitten se manuaalitekniikka, niin se on silleen hyvä. Saadaan eri otetta sitten sen puolelle. Ja me menen täältä, niin otetaan ensin tuo hukkiannaattor. Se oli vähän sama kuin tuossa tutkimisessa. Me otan peukaloa vasta sormet, liuutan tuolta ja vedän tonne poispäin. Lihassyysuunnat menee täällä. Tuosta pieni kysymys. Kun sä liuutat sormia, liuutat sä enemmän niin kuin liikunta näitä sormia, pysyykö peukalo suht paikalla vai niin kuin menikö se enemmän näin vai enemmän näin? Peukalo liikkuu siellä samoin sormien kanssa niin samassa suhteessa siellä vastapuolella. Sitten haetaan sivusuuntainen liike tuolta. Sama mulla peukalo liikkuu tuolla posken sisällä. Käy vaan muutamista kerroksista, se on siinä tosiaan massetterin alla. Ja sitten välissä vielä toisen puolen antaa sen vähän huilata. Lentoivat sieltä. Tosiaan se noin 0,5–2 minuuttia tavallaan per lihas tätä voi tehdä aina siellä, että toistomäärällisesti sanotaan tuommoinen 15 aina 15 niin ehtii tekemään suunnilleen siinä ajassa. Sitten silloin saadaan hyvä antaa pieni huili siellä koska se kalvorakenteet ja pinnat kosteutuu, mutta sisältä rupeaa neste loppumaan. Ei haeta liikaa sitä rasitusta kumpaassa. Ja sitten, että kumpaa suuntaan haluaa tehdä, että poikittaisi ihan sieltä. Sitten on vähän siihen lihakseen silleen, että haetaan venytystä ja supistusta siihen, niin lähdet niin sanotusti hymyilemään eli viemään sinne taaksepäin. Eli me painotamme supistusta vastaan ja sitten työnnät tavallaan sitä leukaa eteenpäin sieltä niin, ja työnnät tuonne toiseen suuntaan. Sitten teet sieltä hymyilet taas ja vien tonne päin ja sitten työnnät leukaa eteenpäin. Ja teet niin kuin vastakkaisen suuntaan tonne liikkeen sieltä. Noin. Tämän voisi tehdä myötäisesti, eli hymyilet, niin sitten tehdään myötäisesti työtään tuonne, sitten työtät leukaa eteenpäin sieltä. Haetaan toiseen suuntaan. Jos haluaa avittaa tuollaista kudosta, niin sen voi hakea sieltä. Että jos ei olisi mitään lämmittelyä tai käsittelyä ollut alla, niin tämä myötäneute on hyvä siihen tehdä. Mutta jos on tehnyt tosiaan, niin kun ollaan sitä tutkimista tehty, niin lihas ottaa vastaan niin teen sitten taas. Eli haet samalla tavalla täällä, lähdet hymyilemään sieltä, niin
ylöspäin ja sitten työnnät leukkaa eteenpäin. Laittaa vastakkain suuntaan. Tunne, kun se lihastus supistuu tuonne sormia vasten ja kun sä työnnät, niin se venyy vähän tuonne. Jaetaan tämmönen liike sieltä. Rentoutat vähän ja sitten hymyilet, niin sitten voidaan avittaa ja sitten työnnät leukaa. Ja taas niin voidaan tehdä niin kuin myötäisellä ja vastaisella otteella, niin saadaan sinne kudokseen. Kun se dynaamisesti tekee sen liikkeeseen, niin saa sitä toiminnallisuutta parannettua paljon. Se antaa sitä liikettä, liikelaajuutta, voimantuottoa niin paremmaksi sieltä. Sitten masseteri. Massetterin käsittely sieltä. Otetaan tuolta, puret hampaita vähän yhteen. Tällä työ saatte palkoitua, tuntuukin tuolla ja sitten rentoa sieltä. Me aloittaa täältä vähän kiinni. Tuntuuko nytkin kuulun? Eli mä otan tämmöisen otteen, painan sormia yhteen. Ja tuleeko mitään säteilyoireita? Joo. Se on ihan hyvä merkki, että ei tule. Koska jos tulisi, joskus se voi sitten ruveta säteilemään, niin kertoo siitä, että siellä on kireyksiä ja se säteily sitten tapahtuu sen eteenpäin. Ja nyt kun mä oon puristanut vähän aikaa tähän voi ottaa kanssa, että laitat varovasti niin hampaat yhteen, eli puristat vähän sitä sieltä ja sitten rentoutat. Ja sitten voit taas puristaa ja rentouttaa. Taas puristat ja rentoutat. Miepee vähän tästä lihaksesta kiinni ja puristat ja rentoutat. Se kalvo tavallaan koittaa liukua tuolla mun sormien alla. Nyt mä itse tarvitse liukuttaa mihinkään, kun mä saan tämän niin sanotun pinching otteen tästä lihaksesta. Eli silloin kun saadaan kiinni siitä kunnolla, niin ei tarvitse välttämättä liuuttaa, koska ne itse rakenteet lähtee siellä liikkeelle. Puree hampaita vähän yhteen, hyvä. Sitten rentoutat sieltä, niin löytyy se lihas helposti tuolta. Ja onko sopiva ote? Joo. Onko helpompi? Joo. Eli etsii se tavallaan siellä ykkös-vitosen. Mehän voisin puristaa niin kovaa kuin jaksan, niin sitten kipu nousisi 10 ja taju lähtisi pois. Se ei ole niin se tarkoitus, vaan että löydetään sopiva. Ja semmoinen ihminen reagoi suunnilleen, että se lähtee rentoutumaan, se lihas ja se tunne vähän vaimenee, niin tommonen noin, jos on terve lihaskudos, niin 15 sekuntia, 30 sekuntia rupeaa vaimenee se tunne siellä. Sen jälkeen sitten lähdet puremaan taas hampaita yhteen ja rentoutat sieltä. Ei tarvitse hakea ihan maksimaalista hampaiden puremista ja me saan piettyä sen otteen siellä. Eli jos hän purisi ihan niin kovaa kuin pystyy, niin voisi olla, että sillä lipsahtaa se ote sitten pois sieltä. Ja tunne, kun se kudos siellä liukuu tuossa alla, niin saan piettyä kiinni. Ja sittenhän tuohon voi vielä lopuksi rentoutellaan tuo aika ikävän tuntunen aina tuo puristusote, niin me otan poikittais ote sieltä. Eli otan näin kiinni ja poikittain nostan käytännössä sitä lihasta sieltä poispäin. Saadaan sieltä käsiteltyä rennommaksi. Että jos tuohon lopettaisiin tavallaan tuohon äskeiseen puristetaan ja liikutetaan, niin sitten jää vähän semmoinen niin jyskyttävä olo, niin rentoutellaan tuolla poikittaisella otteella sieltä. Eri otteiden hyödyntämistä, erilaisia mahdollisuuksia, miten me saadaan sieltä vaan aina toimimaan. Hyvä. Sitten mennään tuonne siipilihaksiin. Mennään täältä, tuossa on se leuan kulma. Mennään täältä tänne korvan juureen ja me tänne tälle puolelle ensin, eli me täältä sormella lähden niin sanotusti koukkaamaan, tämmöinen koukkaamisote. Tuntuu. Joo. Ja sitten just varo sitä, että ei tehdä liikaa. Ja haen sinne pientä liikettä pystysuunnassa ja käsittelen sieltä tuonne kohti korvaa. Siinä tulee ne molemmat sieltä, saa sitä käsittelyä, että sen inhan tunteen tiedätte kyllä, miltä se äsken tuntui. Rupeako vaimenemaan? Joo. Tavallaan aina hyvä kysellä, että jos
tuntuu, joskus se lihaskin tuntuu, että se nyt rupeaa muuttumaan veltommaksi siellä, eikä se kireys enää tunnu. Voi mennä vähän yhtä pykälää tuonne pidemmälle. Ja joskus voi tuntua vähän inhemmallekin tavallaan se ylempi osa, niin kuin muistatte äsken suussa, kun mentiin ensin taakse, niin tuntui, että jos se paine, mutta sitten kun mentiin ylös, niin sitten tuntuikin aika ikävälle, eli päästä sieltä tuottaa sitä painetta tuonne sisäpuolelle. Sama täältä toiselta puolelta, eli tämmöinen koukkaus tuonne luun taakse, ja sitten sieltä lähdetään tuolta reunasta enemmän ylöspäin. Ja yleensä tässä niin kuin huomaa sen, että jos kulmat rupeaa kurtistua hirveän voimakkaasti, niin sitten mennään jo siellä niin kuin vasjanassa siellä lähellä 7-8 ja siellä, että koitetaan sitä varoa. Mutta meillä on muut lihakset sitten jännittyy turvallisesti. Ja taas mennään sinne korvan suuntaisesti, niin pikkuhiljaa. Sitten riippuu sormen päästä, että mikä niin kuin kelläkin on, että pitääkö mennä 1 kohta, 2 kohtaa, 3 kohtaa. Voi käyttää 2 sormeakin, mutta mielellään menisi niinku semmoista yhtä pykälää pitkin sieltä. No sitten mennään tuolta suun puolelta, mikä olikin siellä oikeastaan tuo aikaisemmin, eli haetaan sieltä tuo oikea kohta ja mennään tuolta taakse. Tuntuuko paine? Tuntuu. Joo. Ja siellä niin pientä hierontaa annan. Se liike ei ole iso. Ihan pientä liikettä siellä peukalolla. Ei se iso se lihaskaan siellä ole, että ei siellä tarvitse tehdä. Ja sitten me jätän tuohon paikalle ja sitten silleen, että lähdet varovasti avaamaan suuta auki sieltä ja painat hampaat yhteen. Ja sitten avaat suuta ja tehdään toiminnallisuutta sinne. Toinen kudos siellä venyy, toinen supistuu siellä ja tunnet sen täällä peukalolla vasta. Näissä oikeastaan kannattaa sitten ne kynnet olla ainakin lyhkäiset, että kynsi voisi painaa aika terävästikin sitten sitä kudosta. Ja sitten lähdet rentouttamaan. Ja tosiaan semmoinen 5-10 pumppausta riittää, ei uuvuteta sitä lihasta. Saadaan se sieltä sopivaa. Ja se rennossa vaiheessa niin voidaan sieltä hieroskella ensin. Tänne ylös on sulla se tiukkas enemmän ja täällä ne tosiaan enemmän siellä on. Ja jätän tonne taas peukulle ja sitten lähdet sieltä niin avaamaan suuta. Ja sitten painat hampaita yhteen. Taas aukaiset vähän suuta. Voi olla vähän isompikin liike, jos pystyt pikkusen tekemään. Ja just, että saa semmoinen selkeä voimakkaamman supistuksen tällä aikaa. Antaa kompressio ja sitten dynaamiset liikkeet. Hyvä. Sitten voidaan mennä tuonne dynaamiseen puoleen niin vielä tänne, koska tänne me ei päästä sisälle tekemään, niin teepäs puret hampaat vielä yhteen. Saadaan se sopiva kohta tuolta sitten rentoudet sieltä. Ja teen täältä, että toisella tällä kädellä tuen nyt, tällä kädellä painan tonne. Ja sitten puristat sormia hampaita. Ja sitten rentoudet. Ja tännekin dynaamista liikettä. Tässä voi ottaa sitä suuntaa tavallaan vähän tämmöinen viisteisesti. Vähän semmoinen osittain viuhkomainen rapine. Ja vielä se, että rentoudet ja voidaan tehdä toiseen suuntaan. Ja tuolta otetaan liikkeelle, painetaan ja painetaan sitä supistusta vastaan. Sieltä niin saadaan painetta pois. Toisella puolella tuen. Ensin vetää. Ja rentoudut. Tässäkin on hyvä, että lähtee supistuksessa painamaan ja sitten rentoudat. Sitten tavallaan rentoutuu ja venyy sinne. Niin laitetaan tavallaan vastaan siellä sitä venyvystä. Lähtee sinne rentoutussuuntaan, niin se pitää palautua. Ja sitten toiseen suuntaan niin hakea sieltä
on se supistussuunta, painetaan sitä pois ja sitten rentoutetaan. Eli se rentoutus tapahtuu siinä loppuvaiheessa käsittelyä aina siellä ja riittää se muutama veto, niin saadaan nuo purentapuolilihakset tehtyä. Sieltä sitten lähdetään tonne käsittelyyn ja otetaan tämä hoitopöytää alaspäin. Pystytkö vielä olemaan siinä? Joo. Tämä aina sitten, jos on ruokailun jälkeen ollut, niin nuo tuonne ja saa vähän kitkaa noihin, kun ei kikkaile niin paljon. Täällä lihaksista mukaan. Eli rentona voidaan käsitellä ja venyttää tosta. Aivan tämmönen poikittainen venytys. Tuonne kiinnittyy sitten. Sieltä niin punottuu tuo iho. Tähän voi, jos jollakin on iho hirveän kuiva, niin voi ottaa ihan aavistuksen öljyä tai rasvaa, jos tuntuu sieltä. Mutta siinä olisi hyvä, että siinä olisi tämmönen pieni kitka pohjalla. Ajatellaan, että se on vähän viuhkomainen. Se on useampi lihas, mutta tavallaan on viuhkomainen rakenne. Okei, tuolta. Jos halutaan avittaa sitä avaamista, niin sitten aukaiset suuta. Sieltä niin painetaan tonne ja palautetaan. Painetaan tonne ja palautetaan. Jos halutaan avittaa tavallaan sitä liikettä siellä. Pääsen niin lähtee viemään. Sitten jos haluat sitä venytystä avittaa, niin sitten aina veettäisiin tavallaan tänne, kun sä suljet suun tänne tuolta leuasta kiinni ja aukasen vielä. Ja sitten rauhassa suljet sieltä. Niin avitetaan sitä. Aukaset ja sieltä. Venytystä tavallaan avittaa. Yleensä enemmän tulee itse käytettyä sitä, että vaskustetaan vähän sitä, niin aukaset suun. Sitten painat täältä näin ja sitten rauhassa lähdet sulkemaan suunta. Tunnet, että se on paljon voimakkaampi. Liikaa ei saa painaa tuonne niinku kurkkun päähän, vaan mulla sen takia se kitka on hyvä tuossa, että kun ne painan vaan peukalot tähän, niin se kitka liuuttaa ja aiheuttaa sen, että se saa sitä painetta ja käsittelyä. Niin paina silloin tuota kurkun päätä. Eli yhdellä kädellä vielä niin aukaset suun, lihas lähtee supistumaan ja nyt se lähtee venymään mun peukaloon. Kun laitat tätä suunta kiinni venymään, niin se venyttää tavallaan tuolta, pakko venyttää tavallaan sitä, niin saadaan se käsittely sinnekin aikaiseksi. No sitten vaikeampi puoli, ehkä tämä alempi puoli venyttää tuolta tuettiin ja sitten lähdetään täältä käsittelemään tuo alue. Jos siellä olisi joku kipeä kohta, tiukempi kohta, yleensä ne tiukentuu vähän ne lihakset tänne kiinnityskohtiin. Siellä. Toinen puoli käydä läpi. Noin. No sitten lihassa, kun aukaset leukaa, lihas lähtee supistumaan sieltä, niin voidaan työntää tuolta vastaan ja sitten hermia kohti sitten laitat leukaa kiinni, niin täältä voidaan venyttää. Huomaattekin tänne. Huomaatte ton, itse käytän yleensä näitä vastaisia aika paljon, laitat leukaa kiinni, huomaatte ton venytyksessä, sekin varmaan tunnet sen. Joo. Tunnet sen sieltä, aukaset taas ja venytän tavallaan tuolta kudoksia mahdollisimman paljon tonne ja sitten laitat kiinni. Saadaan tuo kaula alle tuolta käsitellyksen. Sitten jäät sitä. Tämä on hyvä toisaalta niin käsitellä molemmat puolet yhtä aikaa. Sen takia, koska nämä nivelet toimii yhtä aikaa. Vielä olisi tuonne sivulle päin. Vielä narussa löytyy tilaa teillä videoissa, niin sivulle päin niin sama juttu. Eli lähdet sieltä leuan avaamaan ja otan tonne ja sitten lähdet sieltä ja viet tuolta tonne. Leuan avaamaan ja sieltä
Joo, venytän tuon. Näitä tulee paljon tämän venytyksen kautta haettu. Ja kun huomaatte, ihan rupeaa muuttua punaisemmaksi. Ja vielä yhden kerran. Sillä tavalla. Hyvä. Noin. Hyvä. Eli tuntuu. No, välillä tuntuu aika pahalta. Kyllä. Mutta kyllä se tuntuu, että se Joo. välittyy kyllä. Ja tavallaan se järkevyys, minkälainen ote minkin lihakseen. Eihän täällä niin ole järkeä silleen, että mä lähtisin täältä ottaa koristaa kauheita otteita tänne näin, että kun siellä sitten on suonia ja muuta. Ja, että semmoisella järkevällä liikkeellä, että mitä hyödyntää missäkin. Jokainen. Yes. Sitten saatte pärettään lähteä.